Tänään mä tutustun artistiin nimeltä T-Swool. Kosovolaiset sukujuuret omaava T-Swool prähti kansan tietoisuuteen hitillään Mon Ami. Haluu tutustua Swoopiin tällä videolla paremmin ja samalla Swoopi tutustuttaa mua yhteen Helsingin legendaarisimmista lähiöistä, mistä on ite kotosi. Tilaa mun kanava alhaalta ja kommentoi alas, kenet sä haluisit nähdä seuraavassa samanlaisessa artistijaksossa vieraana. Kuka ois semmonen, kenen päivän sä haluisit nähdä? Käy kommentoimassa. Mustal Tesla. Vittu mikä musta panteri, jumalauta tää äijän kiesi. Hyvät naiset ja herrat, kattokohan täällä. T-Swoopi, mä justiin tulen Suomen kovin räppäri. Ja Suomen ehkä jopa, mitä mä sanoisin, yksi laihin räppäri. Laihin räppäri ja sympaattisin hahmo. Mitä äijälle kuuluu? Hyvä bro, hyvä. Oikeesti nyt on ollut tää talvi, tiiätsä, vähän tämmönen grindout season. Tiiätsä, millä mä lataudun äsken tähän päivään? Hei, nopeasti kuunnellut. Kuuntelin ton äijän siis ton remixibiisi myö Pariisista Berliini. Ja tiiätsä, vittu mä sytyn eniten niihin äijän movein, tiiätsä, sun TikTok-video. Pariisista, tiiätsä, kun äijä ottaa, tiiätsä, sormin. Tiiätsä, kun mä en osaa tanssia, niin mä pystyn ainakin TikTokilla vaan näyttää tän kohan. Pystyn ainakin tälle esittämään, että mä osaan. Niin kuin, ei, mutta äijä ottaa sormin hyvin, tiiätsä. Mitä sulle kuuluu? Mä nukun joku 9,5 tuntia. Mä oon aamuihminen yhtään. Mä oon ihan tämmönen elämäntaiteilija. Tänään me lähdetään tsekkaa stadin mestoja, koska siis mähän oon, kato, kun mä asun siis Swoopi, kun mä asun Töölössä. Joo. Niin mähän oon ihan tällaisis niinku kuplaset. Mä luulen, että Helsinki on Kamppi, Punavuori ja Töölö. Tosi iso mesto. Käydä kattoo muutama kantakaupungin ulkopuolinen paikka. Ja yksi on, missä sä oot syntynyt. Joo. Ja missä sä olit syntynyt? Tapulikaupunki. Eli mä oon viettänyt mun lapsuusiän tuolla Tapulikaupungissa. Joo. Sit nuoruusikä on tuolla Vantaan vietetty. Mä oon ihan helvetin liekeä siitä, kun mä hyppään, tiedätkö, niinku metroon. Niin. Mulla on sellainen olo, että mä oon New Yorkin alussa. Tiedätkö sille, että se kulkee siellä allas. Mä mietin vaan sille, että vittu, että kaupungin sisällä menee tämmönen luotijuna. Kunnon turisti. Niin on. Mut eiks Lahdessa ole jotain metroa vai? Ei, siellä ei ole mitään metroa, siellä on vaan lähibussi. Siellä on ainakin Finkin. Leffateatteri on ja jäähalli on. Niin sä oot siis lätkääijä. Mä oon lätkääijä, joo. Joo, toi on leija juttu, koska mä en tunne sille jotain lätkätyyppiä. Hieno rotsi. Kiitti. Siis mä en edes tiedä mikä tän merkki on, mut mä tiedän, että mä olin Faben kanssa studiolla. Joo. Sitten kun se näki tän, se halusi ostaa heti tän mun. Sitten mä oon halunnut myydä, sit se oli mennyt ostaa samalla. Oikeesti? Mä voin kilpailla sen kanssa, että se on komeempi, pitkät hiukset, tälleen. Sille kun on parta. Esim. Mulle mun mielestä ei kävis parta. Sopisiko mulle parta? Kyllä sulle voisi sopia. Kasvaako sulle? Kyllä sulla on pieni sänki tossa. No jotenkin. Jotenkin. Rassuttelee. Kun äijä on artisti, sä oot tavallaan niinku lyönyt Suomessa läpi ja sä elät sillä ja pääsit toteuttaa unelmaa, niin kuka on sun niinku idoli? Yksi, joka on vaikuttanut mua, on ehkä 50 Cent. 50 Cent? Mistä äijä musahomma lähti liikkeelle? Mä oon tehnyt vuodesta 2008. Mulla oli serkku, joka teki musaa siihen aikaan. Se oli mulle silleen, että äijä, tuu äänittää tuolla. Sitten mä aloin menee kunnon haipeen, jee, mä oon artisti, tiedä se. Tolle se alkoi. Miks sä et oo tullut mun keikoille ikinä? Eiku mä en oo, jopa osunut tietsä kohdalle. Mut nyt mä tuun seuraavalle. Ja hei, miten Swoopi äijä selittää? Spoileri. Äijä on laittanut lipa. Tiedätkö, kun autossa ei kuulu mitään pa takuputkista, niin se ollaan ainakin spoileri. Mä voin laittaa Bluetoothista joku M5 soundi. Okei, nyt ollaan saavuttu legendaariseen Tapulikaupunkiin. Meitsi ensimmäinen kerta. Täällä on ollut nää kaikki gangsta-räppärit. Onko? Joo, täällä on näitä. Mä en tiedä, ootko kuunnellut semmoista räppäriä nimeltään Taisto Tapulista. Taisto Tapulista, onko? Sen kämppä oli tyyli joku 3 minuuttia meiltä. Oikeesti? Joo, me oltiin periaatteessa naapureita. Tuossa on tommonen iso kerrostalo, niin toi on ehkä tollaista niinku tapulikaupunkilaista katukuvaa. Näin me voidaan arkkitehtuuri. Täällä mä voisin sanoa, että niinku lapsuuden parhaimmat hetket on täällä. Huikeet. Ja sulla tulee semmosia, kun sä katsoo, tulee muistoa mieleen. Nostalgiaa. Joo. Tää on sairasta, et jengi tietää, että se ei puhu sulle lähtöjuttuja. Tapulin mestari lähibaarissa käytiin ja se mikä on oikeesti niinku hullua dokumentoida. Tullaan tämmöseen lähibaariin, mä tiedän, että Jere Karalahti on Tapulista kotosi. Heitin tossa niinku storya ton tarjoilijan kanssa, joka oli kova jokerifani ja ties meitsinkin, oli hauska jauhaa jokerijuttuun. Niin sano siihen päälle, että kun aina kun Jere Karalahti tulee tähän baariin, baari menee ihan täyteen. Täällä alkaa Tapulissa
semmoinen kuhina, että kaikki ihmiset täältä kerrostaloista tulee niinku mestoille tapaa Karalahteen. Niin tämmöisiä niinku hulluja niinku syviä storeja täältä niinku tämmöisestä lähiöstä. Et jotenkin tulee meille joku Matti Nykänen, mikä on kansantuntema urheiluhahmo. Vähän sama kuin Matti menee johonkin, niin kaikki tulee paikalle. Niin sama tossa niinku Karalahdessa. Hulluu storia, huikeet hahmoja. Tuolla oli tommonen tarjoilija ja sitten asiakas. Ja molemmat oli niinku vanhan liiton tapulikaupunkilaisia. Aina asunut täällä ja ollut täällä duunissa tossa baarissa. Niin oli niinku hieno kuulla storia jotenkin niinku sellaista, mitä ei kuule muualla. Noi on oikeet ihmisiä. Niin on. Tiedätkö, niin. Noi ei oo semmoista niinku pinnallisia. Stadi, joo, me vedetään teatterivipis vittu viinaa. Niin. Vaan nää on niinku niitä oikeet niinku hahmoja. Nää on ne tyypit, jotka kattoo, kuuntelee meitä. Oi. Bago! Mitä? Me ollaan Tapulikaupungissa. Mitä te sieltä? Bro, mä tulin näyttää mestoi vähän Jaakolle. Missä sä oot? Siltanen. Nähdään siinä. Joo. Mulla on yksi serkku. Yksi vaan. Mulla on yksi serkku. Siis vaan yksi. Mulla on ihan yksi. Se on yksi. Mulla on muutaman vuoden nuorempi Salla. Mulla on yksi serkku. Ja mulla on tyyli... Mun serkut nauraa tälle. Niin, sulla on yksi serkku. Ja mulla ei yhtään sisarta. Niin kerro, kuinka monta serkkuu äijällä on? Mulla on yhteensä Suomessa, jotka asuu 100 serkkuu. Voi olla enemmän jopa, joku 103-104, mutta mä teen yhteisen ja yksi on Kiinas. Joo, yksi on Kiinas. Mä olin shokki sitekin. Äijäs on niinku kosovalaista verta ja sun vanhemmat on sieltä, niin miten niinku kun sä sanoit, että te perhe on te, mikä se oli? La familia. La familia. Joo. Onks toi Kosovo? Onks toi niinku... Ei. Mun mielestä toi on Italia. Italia. Mä oon kasvanut mun suvun kaa, niin sit mä aina hoen, että la familia. Se on mulle tärkeä juttu. Perhe on tärkeä. Jep. Ne on ne, jotka tukee sua ilman hyötyä. Kuinka paljon äijä käy Kosovossa? Käyn aika paljon. Mun pitää joskus käydä, mä en oo ikin käynyt. Joo, sun pitäis tulla messiin. Joten... Siellä on kauniit mimmeet. Onko? Joo, on. Olla mä vannomaan. Semmonen oikee, että se kosovalainen temperamenttinen Jaakko. Sanois mulle sille, että Jaakko, sä et lähe tänään pelaa lätkää, sä oot siinä. No just se. Ja tonni lisää. Bagatsi! Mitä baka? No ihan hyvä. Oltiin lounaalla tossa Egen, Iben ja Pyryn kanssa. Oli urbaani jengiä paikalla. Oli räppäreitä ja oli muotijätkiä ja... Oli tähdet talossa. Käydäänkö me äijien toimistolla? Joo, käydään siellä. Mut se on eri mielestä kuin se kauppa. Joo, meillä on erikseen kanssa sit kauppa siinä Kampissa, Kalevan kadulla. Onks tällä hetkellä valikoimassa? Mä haluisin Vitulleen ja Pipon. Vitsi, meillä ei oo Pipoja vielä tullut. Okei. Mä luulin, että meillä on just sillä. Just on tullut uusi tässä. Just tuli lasta, ei oo. Mut jotain, eiköhän me sulle löydetä jotain. Tässä vähän meidän uusia kenkiä ja tämmöstä. Oho, ei aika makea siis tää paketointi. Eikö se on hyvä paketointi? Mulla tulee tästä Fly Steppa. Koska se silleen, sä steppaat leijästä. Eikö se aika törkeet? On hullut vitsi. Huhhuh. Mistä on lähtenyt Vitun leija? No siis mä oon tehnyt tätä nyt varmaan tää 6. vuosi. Tiiä, musta tuntuu, että oli vaan vaatteet, mitä mä halusin ja niitä ei ollut, niin mä tein niitä. Ui, aika kiva joo. Onks tää siis niinku, onks tää niinku Nikeit pohja? Niinku... Ei joo, nää on niinku siis Vitun leija. Vitun leija, okei joo, sori hei. En mä näin voi sanoa, mutta mä katson tätä pohjaa. Joo, mun tulee mieleen, kun mä esitän toi James Corden. Dadway. YouTube boys. Nyt sä sait Stadi drippiin. Hei! Se ei oo enää Jake Lahti. Se on Jake Vitu Leija Töni. Dadway. Kiitos Paga. Me ollaan äijän kanssa nähtiin kesällä baarissa. Ja äijä sä sanoit, että sä oot koopalla äsken. Siis mä oon, on helvetin kova. Vaikka ette usko, että mä oon. Niin, koska mä just minä vaan uskoisin, että äijä. Tiedät sä, tommonen niinku muotijääpäin näin, että sä oot niinku, tiedät sä... Meidän pitää testaa tää. Kommentoi alas, jos sä haluat nähdä Jake vs Paga kaikkien aikojen NR-haasteen video. Ja siihen keksitään joku siis joo, niinku keksitään joku kova panos. Jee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 
voit sanoa la familia. La familia. La familia. Tää on pikku pastat hei. Let's go. Hei tää on tietysti, tiedätkö mikä tää on? Tää on jääkiekkoilijannos. On vai? Tää on jääkiekkoilijannos. Okay. Tonkin eli... syön tietysti, niin sulla kasvaa hauas. Onks mä silleen jääkiekkoilijannos? Sä oot nyt jääkiekko. Onks mä syön tällaista? Kyllä, sä vedät pastaa tiekkö, niin sä... Ice hockey, peli kans, jokerit. Kaikki. Me nähtiin Jaakunkaan yks kaunis mimmi tänään. Kela jos sä kattoo tän videon. Ai niin, hei totta, jos sä katot tän videon, niin tota... Hei, kyllä. Sä... Instagram. Kyllä, Instagram. Paa mulle koodiin, niin lähetään kylpylä.
Spa. Kiitos Wuppi, huikee päivä. Kiitos sulle. My G. Sä oot niinku huikee äijä. Äijän valovoimaisuus ja tommonen niinku just puhuttiin siitä, että me ollaan molemmat mut sellaisia, mut varsinkin Wuppi niin todella helposti lähestyttävä, tietsä niinku. Me ollaan kansanmiehi. Respekt Jaakko. Näin se menee. My fucking G. Käykää ottaa Wuppin musaa haltuun, käykää seuraa IG:ssä. Tilatkaa meitsin kanava ja kommentoi alas, kenet artistin sä haluut nähdä seuraavalla kerralla. Like, subscribe, comment, follow. Shopping. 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 Like everything. Hey, see you. Onko vielä joku koodi? 225. 225. Hei, mitään. See you guys. My buddy. Bye bye. I know what you need. I would bleed for you. But you're taking some.